Niin moi kaikille, pelaillaan tämmöstä peliä. Tämmösiä pieniä teknisiä ongelmia, mutta me pelataan nyt. Mä en tiedä itekään mitä me pelaillaan. Odottakaa pieniä teknisiä ongelmia. Odottakaa pieniä. Ongelma oli siinä, että meillä ei ollut siellä mitään peliä. Mutta nyt siellä pitäisi ainakin olla. Laitoin FIFA. Tämän laitoin pelkkää kaikki te olette toivoneet. Eli FIFA 16. Tässä aamulla kuvaillaan, niin pitää puhua aika hiljaa. Joo, mä oon vähän hiljaa, koska mä oon vähän väsynyt. Pelaillaan tämmötä Peggy 3 peliä. YouTubet. Mä oon 6-vuotias. Oikeesti. Mä oon 6-vuotias, että älkää väittäkö mua miksikään 2-3-vuotiaaksi pikkukakanoksi. No, ongelmahan on siinä, että mä oon oikeesti YouTubettaja. No niin, tää on vaan vähän temppuja. Tää on selkeämpi. Sori jos vähän näkyy huonosti, niin mehän otetaan. No niin. Sebaa. Ja vastaan pannaan Boemen. Naiset pannaan meitä vastaan. Onhan se panna vastaan. Tämmönen. Tälle pannaan vieraspainaa muutenkin. Tiedä menekä myyntä. Mä saatan panna vähän hullut kokoonpano. Messi kärkeen, että saadaan enemmän maaleja. Hyvä, bravo maalis. Pannaan nyt Rakitic maaliin. Daniel Alves pannaan tuohon toppaviksi. Neymar pannaan tuohon koska Iniesta pannaan tonne Messin paikalle. Suarez pannaan tuohon toiseksi toppariksi. Kes mun vaihos. No nytkin kaikki hyvät pelaajat vaihos. Myi Neymar vaihos. Myi mun niin pitää. Neymarhan näytti ihan mun liskalta. Ei Messiä painu, ei todellakaan. Sehän olisi niinku sellainen apua. Nyt mä olin tyhmä. Tosta. Siellä ei malta paikkaa. Vai pikuja toituu. Paikkaa nyt ollaan valmiita. Tässä game settings. Me pannaan se mikro. Se on ihan hyvä. Meillä. Koska mä saatan oikeesti hävitä. Joo mä. Puske! Ei, mä oon niin huono tässä. Mä niin huono tässä skillkäydessä. EA Sports Football Group. Mikä on EA Sports Football Group? FC Barcelona vastaan en ehtinyt lukea.
on niin kuva aloitus, se on aina kotijoukkueen aloitus. Lolloti vettä. No meidän aloitus. Mä en oo ihan mikään maailman paskakkailija. Skill movies! Lähtee skill movie. Ei hidasraste. Mä saan hidasrasteeksi aina autoja. Mä unohdin. Ja mä unohdin vaihtaa pallon. Game settings. Missä pallo on? Mamma, jatketaan peliä. Meidän vaja. Boom! Beach! Neymar. Suarez. Sergio Ramos. Syöttää. Suarezille. Iniesta. Neymar. Bravo lähtee kikkailemaan. Bravo aikoo tehdä yksilösuorituksen, mutta sitten on vielä syöttää Daniel Alvesille, joka syöttää jollekin tyypille, en tunne. Takille. Aija. Daniel Alves on ihan surkea. Aija. Ampataan tuosta sanokaa kommenteissa, jos mun olisi väärin. Aija, miksi mä olin niin tyhmä, että mä olin ryhtynyt puskeen. Mä olin noin tällaista. Mä sainkin sen pallon. Kiitos. Syötä! Syötä! Ai. Joo, ei muuten ollut todellakaan. Paitsi on puusi. Mun ottaa sitä yhdestä putoukesta. Kuka on kattonut sen uuden putouksen, niin kertakaa minulle. Paitsi on puusilmä. Niin hyvä. Vasta minä. Ei se oo mikään vasten. Pigue! Piguero, joo toi oli, ei ollut. Sorry. Vähän tämmöstä pientä juskea. Lähtee kikkailemaan. Moken tässä lähtee kikkaa. Moken pitää olla aina hyvä kikkavikas. Boom! Tuosta se harhauttaa. Mistä se tekee verosta jalkoja? Joo, se ei ollut ja vaan. Vähän seilasin tota. Tossa vähän mokailin, niin piti aloittaa alusta. Mun pitää olla jo tosiaan varovaisempi. Mun pitää vähän vaihtaa mun pitää olla jollain ammattilaisella, kun mä lähden ton mokeutun kanssa vetelemään. No niin, nyt se ottaa ihan täpöä, kun se minulla tekistä tänne. Se meni ihan silloin. Ei se meni kyllä kaiken. Ja ei muuten ollut takli. Ei ollut, ei kun mä loukkaannutin. Mä tuun vaan muurissa. Ja yritti sitä kikkaa. Yritti sitä palloa. Pitää varmaan kotona. Mutta tää videon eka osa oli tässä. Se on moro.